Hei, minä olen Juha Lehditniemi lakitoimisto Lakilähde Oy:stä. Jos olet itse tai yhdessä puolisosi kanssa harkinnut avioeroa, on hyvä jo varhaisessa vaiheessa ottaa yhteyttä juristiin ja selvittää, miten avioero vaikuttaisi sinun ja puolisosi sekä sinun ja lastesi suhteisiin. Varhainen yhteydenotto juristiin ei ole riidan lietsomista, vaan se tarjoaa mahdollisuuden sovinnolliseen ratkaisuun. Avioero-hakemuksen tekeminen on usein tunneperäinen prosessi. Mutta itse avioero puolisoita ja lapsia koskevana on oikeuden prosessi, eikä kaikilla puolisoilla ole suinkaan aina ajantasaista paikkansa pitävää käsitystä prosessin menettelystä ja vaikutuksista. Olen konsultoinut pariskuntia, jotka ovat päätyneet hakemaan tilanteeseensa ratkaisun muulla tavoin kuin avioerolla. Autan sinua selvittämään oman puolisosi ja lastesi aseman ja avioeron vaikutuksen niihin. Lue lisää kotisivuiltani lakilähde.fi, ota yhteyttä sivuston kautta tai soita. Kiitos.